Oho. Nimimerkillä kyllä tarkeni. Joo, kyllä. Ja sitä piisasi. Sanoi Iita. Oot sä tuli nyt tosta ihan mieleen, en tiedä mistä syystä, mutta että... Oot sä kun... No, mites se nyt noin? Mites? No, panna tonne päin. No niin. Tatti. Niin No. No. Reiska, kun ei ole sillä varsinaisesti mikään hirveä Einstein, niin... No ei kyllä oo. Niin se meni tonne musiikkikauppaan sit ja... Sillä ei ollut mitään väliä, että minkä soittimen se ostelee sieltä niin. Ja se katteli siellä niitä soittimia ja vertaan sitten ja... Sitten se meni sen myyjän luo ja sanoi, että... Kyllähän vois ton punaisen trumpetin ostaa ja sitten ton valkoisen haitarin tuolta, niin... Myyjä sanoi, että... No kyllä mä voin ton vaahtosammuttajan teille myyä, mutta en mä sitä batteria saa millään irti. On se. Ai. Kyllä se on sellainen varsinainen. Joo. Se on oikein hyvä, se on semmoinen bueno kaveri. Toi muuten. Bueno Seera! No niin. Se lähdetään tyrkkääkin. Vedä tunteen sen oikein niin kuin Anja aikoinaan. Tule.